Moi, Nelle tässä. Nyt mä näytän teille, miten käytetään katajasuitsukkeita muun muassa. Ja näytän muitakin suitsukkeita. Ylipäätään se, miten suitsukkeita käytetään. Tässä on vihreä mehiläisvahakynttilä, minkä olen valinnut nytten. Kynttilä pitää sytyttää ensin liekki, sitten pitää olla suitsukeastia. Tämä pata, valurautapata musta, tämmönen missä on pentagrammi. Niin, sellainen on tässä käytössä. Ja sitten on suitsukehiekkaa. Tässä on sitten se tässä on katajasuitsuke. Ja sitten se suitsuke laitetaan tuohon liekkiin ja odotetaan hieman, kunnes se syttyy palamaan. Sitten tukahdutetaan se tuonne suitsukehiekkaa kautta kiviin ja sitten siitä rupeaa tulemaan sitä savua. Kataessa hieman kestää pitempään, että se rupeaa savuttamaan. Sitten pitää laittaa uudestaan tähän kynttilään. Oho, nyt siihen tuli oikein kunnon liekki. Siis sitä pitää vaan tukahduttaa tällä tavalla. Ja nyt siitä tuleekin paljon tätä savua. Sillä voi puhdistaa vaikka esimerkiksi tuon kynttiläjalan tosta. Tai tämän kipon. Ihan mikä tahansa haluat niitä suitsukkeen ominaisuuksia, kuten terveyttä, avata psyykkisiä aisteja ja sellaista niin kuin ajatusten selkeytymistä. Ja kataja on myös hyvin suojaava suitsukkeena. Näytän vain esimerkkinä tälle ilman. Ja sitten muistakaa tukahduttaa kunnolla se suitsukkeet ennen kuin lopetatte niiden käytön, ettei ne jää kytemään. Näin. Nyt siinä ei ole enää mitään. Seuraavaksi on vuorossa salvia. Salvian ominaisuukset kuuluu, että se on voimakkaasti puhdistava. Se avaa myöskin aisteja voimakkaasti. Selväaisteja, psyykkisiä aisteja. Ja toimii myös suojaavasti. Että tämä on oikein hyvä kunnon puhdistukseen tämä valkoinen salvia. Tämä on siis valkoista salvia nimenomaan Kaliforniasta. Sitten se laittaa tähän tuleen. Tämä syttyy paljon herkemmin. Sitten sitä pitää tukahduttaa. Sitten tälleen. Taas sillä heilutella ilmaa. Sillä voi puhdistaa vaikka vain ilmaakin tälleen. Ja se puhdistaa. Salvialla, valkoisella salviallakin on se oma tuoksunsa. Sitä nyt ei tähän videolle saa, ikävä kyllä. Mutta juu. Se tukahdutetaan. Näin, ettei siihen jää yhtään kytemään, kun salvia jää helposti kytemään. Kun siinä on paljon noita valkoisen salvian noita lehtiä ja semmoisia vähän niinku puisempia osia.
niin se pitää huolellisesti sammuttaa. Mieluummin vaikka vähän varmuuden päälle, ettei se sitten jää kytemään. Sitten tässä on palosantto. Palosantto suojelee ja puhdistaa negatiivisilta energioilta, aivan kuten salvia ja katajakin. Tai itse tykkään käyttää tätä suojelukseen varsinkin. Ja kataja on ehdottomasti suosikki, koska se on myös kotimainen. Ihan kotimaista katajaa on. Ja sillä on terveydellisiä hyödyllisiä ominaisuuksia katajalla. Ja tää palosantto laitetaan tähän liekkiin näin. Älkää säikähtykö, vaikka se syttyy palamaan. Sitten se laitetaan tälleen, tukahdutetaan. Mutta muistakaa varoa sormianne, koska kun palava juttu laitetaan tälleen, mikä tahansa palava keppi tai joku, laitetaan silleen, että se on niin kuin ylöspäin. Niin sitten liekki rupeaa tietty tulee ylöspäin nopeammin. Mutta älkää tukahduttako sitä liikaa kuitenkaan, koska se savu pitää jäädä siihen, niin sen pitää jäädä vähän kytemään. Nyt itse kun tukahdutin kaiken siitä pois. Tukahdutetaan. Ja sitten tässä on hyvin semmonen makea tuoksu. Ja palosantto myös kuuluu pyhiin puihin. Tämä tulee Etelä-Amerikasta. Ja minun palosanttoni ovat sertifioituja, että siitä ei tarvitse olla huolissaan ollenkaan. Näin. Sitten on vielä rosmariinisuitsikö, joka on tämän näköinen. Rosmariini on hyvin suojeleva, terveyttä vahvistava, avaa-aisteja. Ja rosmariini on myöskin sellainen suojeleva. Sitten se laitetaan tähän liekkiin. Nuo narut sinne syttyvät pahiten aina palaamaan, että sit niitä pitää tukahdutella. Ja siitä se lähtee. Nämä nippusuitsukkeet, tämmöiset yrttisuitsukkeet, niin lähtee paljon helpommin ja nopeammin ja enemmän tulee sitä savua kuin noista puutikkumallisista. Totta kai se vähän riippuu puutikustakin, mutta tämä yrttiversio kestää kauemmin myös päällä ilman, että se rupeaa tukahtuu itsekseen. Ja tuo keppiversio taas, tämä keppiversio tässä, niin nämä, tai tikut, niin nämä sammuvat paljon nopeammin, niin näitä kuluukin sitten enemmän. Mutta minulla on semmonen vähemmän käytetympi tämmöinen suitsuke kuin tervaskantotikku. Tervaskantohan edustaa terveyttä hyvin voimakkaasti.
ainakin itselleni. Ja sekin on tällainen, että se syttyy palaamaan. Tämä syttyy hyvin herkästi palaamaan, koska siinä on sitten tervasta, joka on syntynyt siitä, että havupuu on vahingoittunut ja sitten se on kelottunut. Ja tässä kestää lyhyen ajan se savu. Ja jos ei muu auta, niin puhaltakaa. Ihan puhaltakaa vain. Varsinkin tämän tervaskannon kanssa, koska se syttyy niin herkästi palaamaan. Ja nyt tulee sitä savua. Näissä puukepeissä on aina se, että niitä pitää vähän niin sanotusti herätellä henkiin, että ne suostuu sitten yhteistyöhön, että niistä tulee sitä savua sitten sen aikaa, kun niistä tulee, että näitä kuluu varmasti kaikista eniten. Eli joitakin suitsukeitahan on vaikka minkälaisia, että nuo oli nyt ne, mitä tällä kertaa esittelin. Ja sitten tuosta vihreästä väristä, niin sehän edustaa vaurautta ja kasvua ja uusia alkuja muun muassa. Että se on sellainen kynttilä. Sitten minulla on muitakin mehiläisvahakynttilöitä. Löytyy tällainen keltainen kynttilä. Keltainen kynttilä edustaa taas iloa. Niin kuin semmoista auringon lämpöä ja innostumista ja sitten tässä on punainen. Punainen edustaa intohimoa, rakkautta, seksuaalisuutta. Sitten myöskin vihaa ja elinvoimaa. Sitten on vaaleanpunaista kynttilää, jota käytetään rakkausteemaisiin juttuihin, romanttisiin, sitten herkkyyttä edustava, lempeyttä edustava. Sitten on musta kynttilä. Se edustaa yötä ja sellaista niinku, varjoja ja pimeyttä ja surua, kuolemaa. Ja musta väri imee itsensä energioita, kaikenlaisia. Sitten on violettia värejä, joka edustaa kuninkaallisuutta, mystisyyttä, kateutta, semmoista arvokkuutta. Ja valkoinen kynttilä, joka edustaa viattomuutta, puhtautta.
valoa, päivää ja hyvyyttä. Sitten tässä on oranssi tällainen kynttilä, tällainen, no ehkä enemmän meripihkan värinen, mutta kuitenkin oranssin sävyinen, niin tämäkin edustaa iloa ja elinvoimaisuutta ja semmoista innostuneisuutta ja onhan näillä kaikilla väreillä vaikka mitä muutakin ominaisuuksia, mutta ne oli semmoisia, mitä ne esimerkiksi minulle itselleni edustavat. Sitten on olemassa myös tällaisia patoja, joissa on tuo Triple Moon -merkki. Ja siinä keskellä on kuun jumalattaren merkki. Triple Moonhan edustaa feminiinisyyttä ja kuun eri vaiheita. Siinä on nouseva kuu, täysikuu ja laskeva kuu. Ja sitten se edustaa myös Hekataa. Ja niin. No kuun jumalattaren merkityksestä en tiedä kovin paljon, mutta tämä pata, tämä tämmöinen valurautapata, mustanvärinen, joko pentagrammilla tai sitten tällä Triple Moon ja kuun jumalatar-merkillä varustetulla, niin ne molemmat kestävät kuumuutta, mutta eivät ole soveliaita kynttilämagiaan, koska ovat niin pieniä, että jos käytät tällaista isoa kynttilää, niin tää ei riitä. Tää on liian pieni. Et sit pitää olla semmonen astetta isompi. Ja mutta jos teet itse vaikka mehiläisvahasta, niin itsekin voi tehdä mehiläisvahasta kynttilöitä, jos ei halua ostaa niitä. Ja sitten voi tehdä semmoisen lyhyemmän, niin semmonen varmaan sopisi tähän, mutta en osaa sanoa minkä mittainen. Ja sitten täällä on tällainen avalonen kuori. Avalonen kuori on täällä. Sitä tyypillisesti käytetään tämän palosantun tukahduttamiseen. Että se on semmoinen suitsukeastia myös. Ja siihen voi jättää semmoisen, jos haluaa, että joku suitsuke jää kytemään, niin siihen voi jättää sen vähäksi aikaa. Voihan sen tietty jättää tämänkin kivien päälle. Mutta yleensä se on ihan hyvä sammuttaa. Sitten näytän hieman näitä violettia pöytä tämmöistä kynttilää. Se on tällainen pöytämallinen kynttilä. Sitten on valkoinen pöytämallinen kynttilä. Ja vaaleanpunainen pöytäkynttilä. Keltainen pöytämehiläisvahakynttilä. Ja sitten sininen mehiläisvahakynttilä. Tällainen pöytämallinen. Sininen edustaa rauhaa, herkkyyttä, vettä, tunnepuolta, muun muassa. Ja mehiläisvahakynttilät palaavat hyvin, ne palaa
tosi tälleen niin kuin tasaisesti yleensä. Totta kai onhan niissäkin virheellisiä versioita, että en mä sitä väitä. Olen itsekin törmännyt, kun on näitä käyttänyt paljon, mutta yleensä ne palaa tosi tasaisesti ja hyvin ja ei valuta yhtään sen enempää kuin mikään mukaan kynttilä. Mutta niissä on se hyvä puoli, että niistä ei tule niin paljon kemikaalia ilmaan. Että mä oon sitä sen takia käyttänyt tässä niitä. Nyt vaihtanut niihin, että en enää käytä steariinillisia kynttilöitä. Ja vielä tässä lopuksi sellainen asia, että te, jotka olette mahdollisesti kiinnostuneet tästä videoista, niin kertokaa vaan, jos teillä on jotain toiveita. Ja että minkälaiset videoita te haluaisitte seuraavaksi. Ja myös kiinnostaisiko semmoinen mahdollisesti, kun mulla olisi mahdollisuus myös tehdä tänne missä mä asun täällä Imatralla, niin olisi mahdollisuus tehdä tänne Imatralle mun kotiin semmoinen kauppa, missä näitä tuotteita voi tulla katsoa, jos haluaa. Siis kun mä myyn näitä mun nettikaupassa. Ja saa antaa siihenkin mielipiteitä, että olisiko siihen halukkaita tulemaan sitten niin kuin